Aava Tirafene 4-19 grammaa on 7 jalkaa 2 tuumaa pitkä. Aihio Vavassa on 2/3 toiminen, kärjeltänsä pehmeämpi, joka pitää ahvenen äärettömän hyvin kiinni. Vavan liitoskohta sijaitsee kelakiinnikkeen etupuolella, jolloin aihio saadaan yksi osaseksi, mikä parantaa kalastustuntumaa ja herkkyyttä aihiossa. Takakahvan mitta määräytyy sen mukaan, että vavan tasapainopiste saadaan tuohon 20 milliä kelakiinnikkeen etupuolelle. Huippuvalinta, kun haluat ahvenen kalastukseen äärettömän tunnokkaan ja markkinoiden parhaimman ahvenvavan.